tarkastaja. Hei. Onko teillä TVtä? Mä en ymmärrä, mihin sä pyrit täällä. Ei oo televisiota. Niin. Mutta tehän ootte itse televisioskin. Mä teen teillä televisioon. Ei. Herra Förk. Onhan teillä televisio. Tajutko sä, miten säälittävältä sä kuulostat? Anna nyt mä tuun sun kanssa kattoo telkkaria, herra Förk. Turpa kiinni. Joo. Ei pidä olla niin kiukkunen. Ai niinkö? Kyllä se telkkari siellä on. Mä näen sinistä valoa. Sä olet ihan yhtä hullu kuin ennenkin. Tää olla 4 päällä. TV-lupa tarkastaa päivää. Päivää. Onko teillä TV? Ei. Niinpä niin. Niinhän ne kaikki sanoo. Jaha. Sä et kyllä vaikuta oikein innokkaalta. Onhan teillä videot. Sekapine ei oo enää sun tiedossa. No, miten sä teet video, jos se on telkkari? Kiva. Mutta piskiksi katselette päivät pitkät. Niin. Laittomien TV:den paratiisi. Tässä ei ole lupaa, eikä tässäkään, eikä myös tässä. Avaa! Enhän mä nyt tosissani. Päivää, asutteko täällä? Kyllä. Onko teillä TVtä? Totta kai. Onko TV-lupaa? Ei No eipä tietystikään. Jaha, ja museomallia tietysti. Se on isoäidin TV. Mummolle terveisiä. Ei lupaa, ei leffaa. Helvetti.